Tervetuloa Kasvustudioon. MTVn Kasvustudiossa keskustellaan asiantuntijoiden ja vaikuttajien kanssa siitä, miten markkinoinnilla ja mainonnalla luodaan kasvua. Tuntemattomia brändejä hyvin harva meistä ostaa. Meidän brändi pitäisi olla samanlainen kuin Apple tai Patagonian. Suur suurimmalle osalle se ei ole musta realismia. Tervetuloa Kasvustudioon. Strategi, markkinoinnin neuvonantaja, vaikuttaja – Tällä hetkellä Interin markkinointijohtaja, Kiitos paljon. Kerrotko hieman lyhyesti, mitä, mitä työtä teet äh, tässä niin markkinoinnin strategiroolissa? Mä oon ollut kaksi ja puoli vuotta yrittäjänä yhden miehen yrityksellä. Ja tota, no jos markkinoinnin strategiroolia ajattelee, niin, niin se liittyy yleensä sit yksittäisiin asiakaskeisseihin, joissa ei välttämättä asiakkaalla itsellään ole sellaista kumppania tai sisällä osaamista johon tarvittaisiin sitten nimenomaan niin kuin markkinointistrategista apua. Ja näissä on sitten ollut mukana johdon tukena ollut tekemässä tämmöisiä toimeksantajia. Tänään me puhutaan vähän kasvusta, mutta ennen kuin mennään itse aiheeseen, niin vielä tämmöinen alkulämpä kysymys urheilutermeen. Mikä on ollut sulle itsellesi merkittävin kasvuhetki sun uralla? No mä sanoisin näin, että kasvu tulee helpoiten niin kuin kriisin kautta, niin, niin varmastikin se oli... oli tota edellinen työpaikka, missä on ollut ennen yrittäjyyttä töissä, on tämmöinen kuin Touhula Päiväkodit. Ja ollaan äh, 2019 keväässä, jolloin oli tämmöinen hoivakriisi. Hoivakriisi, joka oli aika koko Suomea koskettanut asia, joka sitten myöskin tähän päiväkotiliiketoimintaan levisi. Siinä kohtaa, kun yritystä kohtaa tämmöinen mainekriisi, niin viestintäjohtajan roolissa joutui itsekin kasvamaan aika paljon. Ja, ja tota, Oikeastaan koko siitä seurannut kaksi vuotta oli kasvamista monella tavalla, kun, kun tota pyrimme sitten vastaamaan asiakkaiden ja työntekijöiden ja muiden kysymyksiin ja huoliin. Niin siinä kasvoin varmasti paljon enemmän kuin missään muussa aikaisemmassa työtehtävässä tai sen jälkeen. Että et yhtäkkiä tämä niin markkinointi- ja viestintäjohtajan rooli muuttukin pitkälti viestintä kriisiviestinnän johtamiseksi oikeastaan. Toivottavasti tänään ei saada isoa kriisiä aikaiseksi, Meillä on aiheena se, että me syvennytään hieman siihen, miten markkinoinnilla käytännössä sitä kasvu oikeasti luodaan, aihe, mistä itse olen, olen hyvinkin innoissani. Mutta pyritään kuitenkin äh, käytännönläheisyyteen, läheisyyteen siitä, että minkälaiset kasvuajurit sopii erilaisten yritysten tarpeisiin ja haasteisiin. Mutta varmaan pikkusen kuitenkin teoriaa ja tutkimusta luvassa, sillä me nojataan tässä keskustelussa äh, tieteelliseen markkinointitutkimukseen keskittyneen Ehrenberg-Bass-instituutin ajatuksia löydöksiin. löydöksiin ja Ebi on, jos tämmöistä lyhennettä saadaan käyttää, niin Ebi on tunnistanut tutkimuksissaan tämmöisiä tiestyviä toistettavia löydöksiä siitä, miten tämä markkinoinnin ja mainonnasta kasvu oikeasti luodaan. Eli näistä ajureista käydään hieman keskustelua. Kyllä. Tämä ajuritermi on itsessään jo mielenkiintoinen. Itse tykkään siitä kovasti. Siitä ehkä mun mielestä markkinoinnista on kysymys, mutta mit, miltä tämä sun korvaan tämä ajuri, ajuritermi kuulostaa? Mä itse uskon, että se kasvu ei tule itsestään, vaan sitä pitää nimenomaan ajaa jo jollain lailla. Ja silloin, silloin tota, on tärkeää tunnistaa, että mitkä niitä kasvun ajureita aidosti on. Ää, eli, eli tavallaan mulle se tarkoittaa erityisesti sitä, että mihin asioihin keskittymällä voi aidosti saada kasvua syntymään. Itsestään se ei tule. Tota, meillä on kolme. Kolme eri, eri tota, no, niin ajuria, mit, mit, mitä käsitellään. Yksi näistä tutkituista ajureista on, on se, että brändin kuin brändin äh, tulisi tavoittaa kuluttajia laajasti. Ja niin nykyisiä kuin etenkin uusia potentiaalisia asiakkaita. Ja jos nyt ajattelee tätä päivää, niin tämä on tietyllä tavalla aika, aika radikaalikin ajatus, koska me on puhuttu pitkään, kuinka tärkeää on kohdistaa oikein. Äh, miten sä itse näet tämän laajan tavoittavuuden yhtenä näistä ajureista? No mä pidän sitä ehkä tärkeimpänä ajurina näistä, johtuen siitä, että tämä liittyy erityisesti siihen, kuinka, kuinka niin kuin nämä markkinojen oletukset itsellä on usein sen tyyppisiä, että, että nimenomaan keskittymällä vain tiettyihin, niin me määrittelemme itse, ketkä ovat meidän asiakkaita. Ja, ja meillä on tietty tarkka kohderyhmä mielessä, ja kun me saavutetaan ne, niin me saadaan tämä niin tehokas, tehokas kasvu aikaiseksi. No, näin ei kuitenkaan niin kuin monessa tapauksessa ole, että markkinoijat tai brändit itse päättäisivät, ketkä ovat niitä asiakkaita. Et, et Totta kai voi olla oletuksia ja dataa siitä, että meidän asiakkaat on niin kuin juuri tällaisia, meidän kannattaa kohdentaa juuri niihin. Mutta sitten kuitenkin loppujen lopuksi on aina ne asiakkaat itse, jotka päättää, kenestä tulee asiakkaita, et jos nyt ajatellaan vaikka itse on tällä hetkellä Oraksella ää, Interin markkinointijohtajana ja voisi sanoa, että et meille potentiaalisia hananostajia ovat niin kuin kaikki suomalaiset, jotka, jotka remontoivat tai, tai rakentavat tai näin. Et, et jos lähdetään liian tarkkaan määrittelemään, että joku tietty kohderyhmä on se meille potentiaalinen ja, ja, ja tähdätään vaan niihin, niin se rajaa hirveän ison osan pois ja sillä lailla toimii niin kasvun rajoitteen. Sitten tullaan tietenkin niin kuin kaupallisiin realiteetteihin, että et, jokaisella ei ole mahdollista eikä välttämättä järkevääkään pyrkiä tavoittamaan aivan kaikkia, jolloin sieltä on niin järkevää silloin mun mielestä pyrkiä löytämään niin kuin niitä isoja potentiaalisimpia kohderyhmiä, joista sitä kasvua todennäköisimmin tulee. Mutta edelleen olla niin kuin mahdollisimman tavoittava eikä niinkään rajata sitä. Onko, onko jotain tietyn tyyppisiä yrityksiä, jolle tämä siis tämä laaja tavoittavuus sopii, vai viittasitko juuri siihen, että tämä pitäisi olla ikään kuin kaiken kokoisissa yrityksissä lähtökohtana, kun lähdetään kasvua hakemaan? No se lähtee mun mielestä siitä, että yrityksen potentiaalinen asiakaskohderyhmä on aidosti laaja, niin silloin tämä on mun mielestä fiksu strategia, jos me puhutaan sellaisista hyvin niin kuin, rajaavista tuotekategorioista, joiden kohderyhmät on aidosti tosi pieniä ja ne on sitten ehkä helppokin löytää jotain niin kun, jonkun sellaisen tavan kautta, josta saadaan juuri ne kiinni. Niin se voi olla silloin vähän erilainen keissi. Jos puhutaan vaikka päivittäistä kaupan tuotteista tai puhelinliittymistä tai pankkivakuutuspalveluista, tällaisista, jotka koskevat niin lähes kaikkia, ainakin täysikäisiä tai, tai vähän nuorempiakin. Niin, niin silloin mun mielestä on niin kuin ehdottomasti se järkevä strategia pyrkii saavuttamaan mahdollisimman laaja yleisö ja mieluiten myös mahdollisimman usein, jolloin päästään sitten taas siihen, että tätä kautta me pystytään kasvattamaan sitä, sanotaan nyt vaikka top of mindia tai ylipäänsä sitä niin kuin oman brändin ää, tietynlaista kasvua sen asiakaskunnan pääsisällä, että me tullaan mieleen, me ollaan spontaanisti mielessä, kun se kun se tota, hetki ostaa tai, tai näin edespäin tulee eteen. Jos yritys tietää, että esimerkiksi tunnettu se ei ole kauhean korkealla tasolla tai on ehkä, ehkä tota, no, niin, pienempi toimija kyseessä, niin onko tämä niinku, voiko tulkita niin, että tässä olisi aika paljonkin potentiaalia ja mahdollisuuksia kasvua ja että et, et, jos kukaan ei tunne, niin itse asiassa on niin matalaan loikku, roikkuvia hedelmiä, että laajalla tavoittavuudella oikeasti voi saada tuloksia sitä aikaa. Näin on. Näin on, että kyllä mä itse pidän sitä niin kuin tunnettuuden kasvattamista yhtenä markkinoinnin niin kuin tärkeimmistä tehtävistä. siihen toki tämä niin kuin laaja tavoittavuus perustuu. Et, et se, on, se on toki hyvä, jos se työt, ää, tunnettuus on, on niin kuin erityisen hyvä vaikka siinä ydinkohderyhmässä, Mutta taas kun ajatellaan sitä kasvua, että mistä se kasvu tulee, niin se tulee siitä, että pystytään laajentamaan sitä, sitä niin kuin, ää, tavallaan potentiaalisten nosteen määrää mahdollisimman laajaksi ja sitä kautta sit saamaan myöskin ihmisiä harkitsemaan, harkitsemaan ää, ostamista tai, tai näin edespäin. Et se on musta ihan selvä asia, että ilman ää, tunnettuutta on hyvin hankala rakentaa niin kuin kaupallista kasvua. Tuntemattomia brändejä hyvin harva meistä ostaa. Jollain lailla se tunnettuus pystyy, pitää pystyä rakentamaan. Onko jotain tämmöisen laajan tavoittavuuden ja, ja, ja tähän puoleen satsaamisen jotain tämmöisiä, Kevy, kevyen toteutuksen esimerkkejä käytännössä, mistä voisi lähteä liikkeelle. Mainitsit tämän kohderyhmän, että, nyt, että, jos nyt ei, pysty, ei ole realiteetti, että täytyy jokaiselle suomalaiselle ei pysty puhumaan. Mutta onko jotain muita sitten, tota, no niin käytännön esimerkkejä, mistä ikään kuin lähtee rakentamaan? Tai... No, itse lähden aina sen, niin tavallaan sen hinnan, hinnan ja tavoittavuuden välisestä suhteesta. Että, että pitäisi pystyä tunnistamaan sellaisia itselle relevantteja tapoja, joissa pystytään kohtuullisen edullisesti saavuttamaan mahdollisimman laaja kohdeyleisö. Ja se voisi taas riippua toki hiukan siitä, että minkälaisia tuotteita tai palveluita olla, ollaan myymässä, että mikä se sopivin tapa saada se siis saavuttavuus aikaiseksi on. Ja sitten tullaan toki tässä myös sen tavoittavuuden tehokkuuteen. Että et mitkä esimerkiksi mediavalinnat ajaa sitten sen tavoittavuuden lisäksi myös se teho, että miten se viesti saadaan perille. Eli näissä, näissä toki on myöskin sitten niin kuin eroja eri, eri medioiden välillä, että mikä, mikä palvelee esimerkiksi sen tunnettuuden rakentamisessa paremmin kuin toinen, vaikka sitten taas toisessa saattaisi olla se tavoittavuus vaikka asteen verran parempi. Että näitä, näitä niin kuin kolmea mittaria itse, itse pohdin usein, että mitä se maksaa, paljonko se tavoittaa ja mikä ehkä sen tehokkuus on suhteessa siihen tehtävään, minkä se pitäisi tehdä, job to be done. Ja tämä yhdistettynä sitten siihen niin kuin, taloudellisiin realiteetteihin myös sen, niin pystynkö puhumaan ihan koko Suomelle vaihtoehtoja. Nimenomaan, laaja? nimenomaan. Et, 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 jos käytännön esimerkkiä miettii, niin kyllähän niin kuin monet digitaaliset ää, kanavat, Tarjoaa tavallaan houkuttelevan tavan lähteä tavoittamaan mahdollisimman suuria joukkoja. Sitten tullaan ehkä siihen kysymykseen, että kuinka tehokas se on kanavana, riippuen nyt sitten mistä digitaalista kanavasta puhutaan, niin sen tavoitteen ajurina. Eli jos nyt viitataan vaikka tähän äsken keskusteltuun tunnettuuden rakentamiseen, niin tiedetään se, että Digitaaliset kanavat on usein aika hälysiä ja se tunnettuuden rakentaminen niiden kautta voi olla asteen verran hankalampaa, vaikka se tavoittavuus voisikin olla laaja ja vaikka se hinta per tavoitettu kontakti saattaisikin olla edullinen. Niin näitä asioita silloin joutuu, joutuu punnitsemaan. Seuraava ajuri liittyy sitten puolestaan tähän asiakashankintaan liippaa läheltä äskenkin keskusteltua. Asiakkaat on toki yritysten tärkeä fokus. Fokus, Ehrenberg bas instituutin mukaan nimenomaan uusi asiakashankinta ja uusien asiakkaiden määrän kasvattaminen on jopa tärkeämpää kuin nykyisten asiakkaiden pito. On tutkittu, että nämä brändit kasvaa nimenomaan asiakaskuntaa kasvattamalla, ei silleen, että satsataan tähän lojaalisuuteen. Eikö uuden asiakkaan hankkiminen ole siis keskimäärin kuitenkin paljon kalliimpaa kuin vanhan pitäminen? Tämä on vähän ristiriidassa. Niitä riippuu tietysti aika paljon taas siitä kategoriasta, toimialasta, mistä, mistä me keskustellaan. Että, et, et, näissä on hirveästi eroja tietysti sen, sen mukaan, että kuinka usein tehdään esimerkiksi uusinta ostoja. Mm. Ja, ja toisaalta, että mikä on ehkä sen niin kuin kategorian keskimääräinen tämmöinen lojaliteetti. Että, et, et, äh, esimerkkinä on ollut vaikka autoalalla töissä ja siellä tiedetään, että useilla brändillä saattaa olla että 50 prosenttia, Uh, brändin niin nykyetken omistajista, niin saattaa hyvinkin jatkaa sen brändin parissa seuraava. Se on ehkä se lähtökohta. No sitä voi katsoa kummasta suunnasta tahansa, että tietenkin se on todella tärkeää yrittää pitää nämä 50 prosenttia, mutta se kasvun potentiaali to tulee toki siitä, että meidän pitäisi saada niistä kilpailijoiden brändeistä ihmisiä siirtymään tänne meidän brändin pariin ja silloin, silloin tavallaan tämä niinku uusi asiakashankinta on keskiössä. Eli, eli varmaan niinku sitä, sitä, kautta se erityisesti tulee, että keskittymällä nykyisiin asiakkaisiin niin pidetään tavallaan se nykytaso. Ja, ja, sitten sen lisäksi rakentamalla sitä uusi niin saadaan sitä aikaista kasvua. Ja ehkä sitten toinen näkökulma tähän on sitten vielä niinku niin, sanotut light, light buyerit versus heavy buyerit mä luulen, että monessa niin kuin, yrityksissä, erityisesti ehkä ennen näitä niin kuin, Ehrenberg Baas Instituutin tutkimuksia, ajatus on ollut se, että meidän, meidän niin kuin, liiketoiminta tulee erityisesti ihmisistä, jotka on meidän brändin faneja, lojaaleja kuluttajia, suurkuluttajia. Ja totta kai niillä on iso merkitys. Mutta sitten taas jos ajatellaan sitä kasvua, niin laajentamalla sitä käyttäjäkuntaa, jotka käyttää silloin tällöin harvoin, on, on niin näidenkin tutkimusten mukaan se tapa, millä se kasvu yleensä tulee. Me tässä nyt varmasti viitataan taas erityisesti päivittäistavara kaupan tuotteisiin, jolloin olisi tärkeää saada brändin pariin ihmisiä, jotka silloin tällä nostaa myös meidän tuotteita. Onko tämä tilanne sidonnaista, tämä uusi sekas kärki, lanseeraukset tai joku muu? Vai onko tämä semmoinen, mitä pitäisi pitää mielessä niin kuin koko ajan? No, mun mielestä se on semmoinen, mikä pitää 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 mielessä niin kuin jatkuvasti. Pitää pyrkiä niin kuin haarukoimaan sitä, että mistä me voitaisiin saada uusia kuluttajia. Mitä pienempi brändistä hankalampaa se on. Ja, ja tavallaan tästä, tästä tullaan siihen, että ison brändin on helpompi houkutella sen pariin uusia kuluttajia. Tunnettuus on korkeampi ja myöskin se lojaliteetti yleensä näillä isommilla brändeillä on korkeampi. Eli pienten brändien käyttäjät vaihtaa helpommin toisesta toiseen. Tämä on, tää on niinku se sellainen ää, problematiikka, jonka pienemmät haastajabrändit, niche-brändit erityisesti kohtaa. Et asiakaskunta helpommin vaihtaa isojen brändien pariin tai, tai kokeilee toisten pienten välillä, ja sitten samalla se ostouseus saattaa olla muutenkin paljon alhaisempi kuin tämmöiset isommilla brändeillä. Ollaanko me markkinoinnin niinku liian rakastuttuja niinku, tai rakastuneita niinku omaan brändiimme On, on, on asiakaskokemusta NPS ja tätä, onko meillä ikään kuin fokus ollut liian li, niinku väärässä paikassa? Minusta se on niinku toimi, taas kerran niinku vähän toimiala riippuvainen kysymys, että, että mä ymmärrän niinku esimerkiksi palvelualaa että on, nämä on keskeisiä mittareita ja keskeisiä asioita, että miten hyvin me palvellaan asiakasta, pyritään pitämään ne tyytyväisenä näin edespäin. Et ehkä sillä puolella niin voisi sanoa, että no ei me varmaan voida olla niin kuin liian rakastuneita tähän niin kuin nykyasiakkaiden tarpeiden tyydyttämiseen ja sen, sen niin palvelukokemuksen hyvänä pitämiseen. Mutta siitä jos puhutaan taas niin kuin enemmän ehkä esimerkkinä nyt mainitut päivittäistavarakaupan brändit tai muut ää, palvelut, ää, anteeksi tuotteet, niin, niin silloin mä väittäisin, että se liian usein se ajatus on markkinoilla, että ihmiset pitää saada rakastamaan näitä meidän brändejä, ja meidän brändeistä pitää tehdä jotenkin fanitettu tai näin edespäin. Tämä on ehkä ollut semmoinen niin kuin viimeisen 10-15 vuoden jopa ajan semmoinen ajatus, että meidän brändi pitäisi olla samanlainen kuin Applen tai Patagonian tai jotain. No suur suurimmalle osalle se ei ole musta realismia. Et se voi toki olla niinku tavoitetila, mutta et jos mietitään sitä niinku kaupallista realismia, niin mä väittäisin, että paljon tavoiteltavampaa on se, että me saadaan meidän brändistä tarpeeksi tunnettu, tarpeeksi isolle joukolle, jotta se voi päätyä silloin tällöin sinne ostoskoriin. Ja vähemmän keskityttäisiin ehkä tämmöisten niinku fanimittarien seurantaan mainitsit toimialan, toimiala tuossa eroja. Varmaan kysymys ei ole joko tai, mutta onko olemassa jotain ö, tiettyjä yrityksiä, joiden pitäisi niinku erityisesti keskittyä tähän uusasekas hankintaan Puhuit, puhuit päivittäistä varatoimialasta, mutta onko jotain, niinku, jotain, sektoria, mistä täytyisi niinku ehdottoman hereillä olla tämän, tämän niinku Niin mä sanoisin, että mitä, mitä niinku, niin sanotusti enemmän tämmöinen low involvement, kategoria, eli, eli mitä vähemmän tavallaan se ostopäätös kiinnostaa ihmisiä, mitä vähemmän tärkeä se on, niin sitä tärkeämpää on silloin niin kuin keskittyä näihin edellä mainittuihin asioihin, eli saada se brändi tunnetuksi. Ja tavallaan hel silloin se on sen ää, ostopäätöksen niin kuin helpottamista, että ne tutut brändit päätyy helpommin sinne ostoskoriin. näin, näin edespäin. Silloin se on tavallaan asiakkaan palvelemista sillä lailla, että se brändi on tuttu ja luotettava, ja, ja se on niin kuin helppo ostaa sitä kautta. Sitten taas jos mennään niin siihen toiseen päähän, jossa siihen äh, ostoprosessiin sisältyy huomattavasti enemmän niin kuin tutkimusta ja muuta, niin silloin on ehkä oletettavampaakin, että ihmiset oikeasti käyttää siihen paljon enemmän aikaa, että ne lähtee miettimään, niin että mikä olisi minulle sopiva ja näin. ja Silloin ehkä voi ajatella näin, että, että, että äh, tämä toimii niin kuin porttina päästä sinne joukkoon, mutta sen jälkeen tulee paljon niin kuin muitakin vaiheita äh, tässä ostoprosessissa, jossa sitten sitten monet muutkin asiat korostuu. Applesta, minkä mainitsit, tuli mieleen brändin koko ja tämä lojaliteetti ja vähän tätä asiaa itse tähän viittasitkin, koska sitten kolmantena valittuna ajureena on, on nimenomaan tämä brändin koko. Ja tässä ajatuksena tai oikeastaan taustana on siis se, että näillä suurel, suurilla isoilla brändeillä on, on, tietysti eniten asiakkaita, mutta nämä asiakkaat on myös samaan aikaan aavistuksen lojallisempia kuin sitten taas kilpailijoilla, mikä tarkoittaa kääntään, että sitten jos sulla on todella pieni brändi, niin ei ne sun asiakkaatkaan pysty, ole, en ei ole niin lojaaleja. Eli tavallaan tämmöinen, niinku suhde, äh, suhde äh, eli isosta vahvasta brändistä on ikään kuin tupla hyöty. Tulisiko siis kaikkien brändien niinku tavoitella tämmöistä niinku isoksi kasvua? No, se on varmaan se, niin kuin, jos, jos ajatellaan, että, että miten, miten voidaan niin kuin kasvaa, niin taas päästään siihen, että, että jos, jos pystytään samaan aikaan kasvattamaan sitä uusien asiakkaiden kautta ää, sitä niin kuin ostavien asiakkaiden määrää ja samalla pystytään kasvattamaan sitä lojaliteettia, mikä niin kuin tutkimusten perusteella nämä kulkevat käsi käsi kädessä, niin tähän on se niin kuin optimaalinen tilanne. No kaikilla brändeillä ei ole tähän varmastikaan mahdollisuutta. Että jos, jos, mietitään niin kuin sitä kautta, että, että ää, tämä on yleensä niin kuin enemmän markkinajohtajan tai markkinakakkosen niin kuin tilanne, ne niin on toisaalta ne brändit, jotka, jotka, sitten ajaa sitä kyseistä kategoriaa eteenpäin. Tämä Apple-esimerkki, hyvä, hyvä, esimerkki siitä, että miten he on saaneet tavallaan niin kuin pitkällä aikavälillä Valtavan lojaaleja asiakkaita, mutta samalla myöskin niin kuin laajennettu pikkuhiljaa sitä käyttäjäkuntaa ja tavallaan niin kuin näin. Sitten samaan aikaan voisi sanoa, että kyllä se jättää edelleen niin kuin tämmöisille niche-brändeille sille tietynlaisia markkinarakoja. Jos tätä kääntää tämmöiseksi markkinoinnin tehtäväksi ehkä pienemmässä yrityksessä tai haastajayrityksessä, niin se sitä ajatella sitten sitä kautta, että ei tarvitse olla isoja, mutta riittää, kun on itse isompi kuin eilen, niin se niin kuin on tavallaan se ajuri, että jos mun oma asiakaskanta kasvaa, niin se on niin kuin se, mikä riittää. Että sitten, et, et ei, ei tarvitse ajatella, että no, tämä koskee vaan nyt noita isoja. Se on, se on varmasti se, se mitä, mitä moni pohtii, että, että tämän tyyppiset esimerkit, kun ne tulee sieltä maailmalta, niin miten realistisia ne on ylipäänsä. Mutta että kannattaa peilata siihen niin kuin tavallaan ehkä oman kategoriaan, että, että jos me pystytään kasvattamaan sitten meidän asiakaskuntaa tämän kategorian sisällä, niin se on tietenkin jo positiivinen asia. Sitten toinen, toinen asia, mitä toki voi pohtia, on vielä se, että pystytäänkö me kasvo, kasvamaan tavallaan tämän kategorian ulkopuolelta tavalla tai toisella. Ja nyt puhutaan sitten esimerkiksi erityyppisistä innovaatioista tai muista, jolla voitaisiin niin kuin houkutella asiakkaita ehkä laajemmin vie sen kategorian ulkopuolelta. Että tämä on mun mielestä ihan Relevantti kysymys vaikkapa päivittäistä varakaupan osalta, niin pystytäänkö esimerkiksi saamaan ää, toisista kategorioista, joissa ei tällä hetkellä pelata ollenkaan, niin saman brändin avulla. Esimerkiksi tässä on nähty paljon tällaisia brändilaajennuksia viime vuosina aikana, esimerkiksi makeisbrändit ovat levittäytyneet jäätelöihin kekseihin ja muualle, ja tavallaan hyödynnetään sitä, miten iso joku brändi on tietyssä kategoriassa laajentamalla sitä toisiin kategorioihin ja kasvattamalla sitä kautta sitä niin kuin brändin asiakaskuntaa. Laitetaan vähän niin kuin bränditöihin, jos näin voi sanoa. Niin, just näin. Ja, ja tämähän on tietenkin niin kuin siinä mielessä hyödyllistä, että jos ajatellaan, että brändin kasvattaminen on valtavan pitkäjänteistä työtä, niin se, se vaatii valtavat investoinnit saada uusi brändi nopeasti kasvatettua niin onhan se tietysti järkevää hyödyntää sitä isoa assettiä, mikä voi jollakin brändillä olla vaikka 50 vuoden historian takaa ja lähteä hyödyntämään sitä laajemmin muihin kategorioihin, jos se vaan on niin kuin mahdollista. Onko tämä samalla viesti nyt sitten että suomalaisille markkinoille ja brändeille myös siitä, että siihen brändiin pitää panostaa, että se on oikeasti, oikeasti joku sen tyyppinen asetti, mikä sulla on, millä sitä kasvua tehdään? Niin se pitkän aikamälin kasvu ei mun mielestä orgaanisesti tule mitenkään muuten kuin brändiin panostamalla se haaste on se, että se, se ei välttämättä, ne tulokset ei välttämättä näy saman tien. Ja, ja nyt kun puhutaan niin kuin tällaisesta ajanjaksosta, mikä vaikkapa viimeisen parin vuoden aikana on ollut melkein haastavaa, niin, niin tietenkin silloin niin kuin helposti lähtee, ää, yritykset lähtee priorisoimaan lyhyen aikavälin mittareita, jolloin niin kuin helposti unohdetaan se, että meidän pitäisi satsata brändiin, jos me halutaan pitkän aikavälin kasvu. Ja tämä on minusta se ongelma, minkä kanssa moni yritys tällä hetkellä painii. Tunnetaan takaraivossa että hei, me oikeasti pitäisi satsata brändiin, jos me halutaan kasvaa pitkällä aikavälillä. Samaan aikaan siellä saattaa olla monimittari sitten sen verran punaisella, että se houkutus satsata enemmän siellä lyhyen aikavälin on hirveän suuri. Et sanoisin, että tässä, tässä ajassa pärjää siksi usein ne yritykset, joilla on selkeät pitkän aikavälin tavoitteet, ehkä myöskin pitkän aikavälin omistajat, jotka ymmärtää sen, että meillä on muutoinkin kuin seuraava kvartaali. Me, meillä on ehkä niin kuin, tähtäimet vaikkapa kymmenen vuoden päässä tai viiden vuoden päässä, jolloin niin kuin, brändin kasvuun liittyvät asiat on sitten niin kuin, vielä, tai, tai on selvä, selvästi niin kuin, merkityksellisiä. Eli näiden kasvunajureiden niin kuin, tämä ideologia ja ymmärrys siitä, että millä tavalla tätä bisnestä ja liiketoimintaa kasvatetaan, niin se ei voi olla niin kuin, mikään markkinointiosaston oma oma pikku harjoitus, ymmärrys pitää mennä ihan jopa, mainitsit jopa omistajin asti. Parhaimmillaan, kun mä uskon, että pitkän aikavälin omistajat, niin, niin ää, erityisesti he on sellaisia, jotka varmasti ymmärtää sen brändin merkityksen, koska aika usein pitkän aikavälin ää, menestys tulee nimenomaan vahvojen brändien kautta. Et, et, otan esimerkkinä tässä vaikka perheyrityksiä, joissa on itse nyt ollut töissä tai tekemisissä, niin jos mietitään tätä mainittua Oras-brändiä, niin eihän sen niin kuin, vahvuus ole Suomessa rakentunut niin kuin, näin, vaan se brändi on niin kuin, pitkällä aikavälillä kasvanut erittäin tunnetuksi ja luotettavaksi Suomessa. Et sen, sen, saavuttaminen niin kuin muutamalla markkinointitempauksella kampanjalla olisi utopiaa. Se on vaatinut erittäin pitkäjänteistä työtä vuosikymmenien ajan, ja siitä se sitten siitä se sitten tavallaan niin kuin muodostuu sellaiseksi asetiksi, mitä se tänä päivänä omistajille tai sille yritykselle on. Eli pitkäjänteisyys, jälleen kerran oikotietä on, ne ei ikään kuin ole. Nimenomaan, ja tämä pitkäjänteisyys on ehkä se, mikä ei, ei välttämättä semmoinen niin ajurina tässä tullut, tullut esille, mutta itse pidän sitä niin siinä mielessä tärkeänä, että kun rakennetaan sitä niin kuin la, laajan tavoittavuuden ää, kautta tätä brändiä, ja sen on tärkeää, että me rakennetaan sitä aina niin kuin tavallaan sen edellisen työn päälle. Jos me joka kerta aloitetaan ikään kuin alusta, muutetaan viestiä, muutetaan ilmettä, tehdään tämän tyyppisiä juttuja, niin me helposti tiputaan siinä tavallaan pikkusen alemmas. Ihmiset ei tunnista yhtä helpolla. Viesti ei mene perille, jos se on erilainen. Eli siinä kohtaa, kun joku ilme tai viesti alkaa olla vähän niin kuin liian moneen kertaan sisäisesti toistettu, niin siinä kohtaa yleensä tietää, että nyt se saattaa mennä jollekin ulkoisesti perille. Ja silloin ei todellakaan pitäisi lopettaa sitä tekemistä, vaan tietysti jatkaa ja, ja tota, toistaa sitä niin, että se vahvistaa sen perille menot. Sitten kun itse kyllästyy omiin tekemisiin, niin siis silloin ei tarvitse olla vielä huolissaan niin todellakaan. Et nimenomaan silloin, silloin kannattaa laittaa yleensä niin kuin lisää hanavaa ja, ja tota, olla välittämättä ehkä niistä omista ajatuksista siihen liittyen, että onko tämä joku tuli liian monen kertaan. Todennäköisesti ei, varsinkaan niiden ja asiakkaiden joukossa, josta se kasvu tulee, jotka ei välttämättä eivät tuntenut brändiä. Me on käyty kattava kattaus läpi markkinoinnin ajureita, mutta loppuun kuitenkin vielä loppukyssäri, henkilökohtainen sellainen, minkä esitän kaikille vieraille. Mikä on paras neuvo yrityksen kasvuun liittyen, mitä sä itse olet saanut sun Se liittyy meidän Kasvat tai kuihdu kirja projektin tiimoilta käytyihin haastatteluihin. Eli tätä kirjaa kirjoitettaessa pari vuotta sitten niin haastateltiin 30 suomalaista kasvuntekijää yritysten johtoomista. Ja, ja, ja tota, tässä näissä haastatteluissa mulle kirkastui että tietynlaisena neuvona se oikeanlaisiin ihmisiin satsaaminen. Että mä uskon vahvasti siihen, että yritysten kasvu tulee ää, oikeanlaisesta ihmiskoktailista, joka sisältää paljon kasvu, niin kasvumainsetilla olevia ihmisiä. Eli jos vaikka mietitään sitä, että minkälaisia markkinoijia pitäisi rekrytoida, niin, niin sellaiset ihmiset, joilla on tämmöinen kasvumindset, ne on mun mielestä äärimmäisen tärkeitä sen kasvun synnyttämiseksi yrityksen sisällä. Ja, ja mindsetilla viittaan erityisesti tämmöiseen, että, että, että niin kuin tavallaan pystytään löytämään ää, mahdollisuuksia, nähdään... Niin kuin, potentiaalia kehittyä, ei tavallaan rullata paikoillaan tai nähdä asioita niin kuin liian negatiivisesti tai niin, että ne tulee annettuina, vaan pyritään löyt löytämään reittejä, jota kautta me voitaisiin keksiä, miten tätä kasvua pystytään tekemään ja näin edespäin. Et loppujen lopuksi tosi moni asia on ihmisistä, ihmisistä kiinni ja myös tässä kasvussa, niin saat samalla oikein tyyppisiä ihmisiä, niin se on musta hyvä neuvo. No se kuulostaa hyvältä neuvolta ja sinun on voimaannuttava viesti, viesti tota noin meille kaikille. Kiitos Ossi lämpimästi vierailusta kasvustudiosta. Kiitos myös sinulle kuuntelija ja katselija. Saatiin Ossin suulla mahtavia vinkkejä siihen, miten me voidaan ihan omalla tekemisellä saada kasvua aikaiseksi. Ja se on mikä parasta viestiä juuri tähän hetkeen kaikille. Kiitos, että olit mukana. Moi moi!